Minulla on teille tarina. Sairastin nuorena syömishäiriön. Jo silloin elämäni kuului epävarmuutta ja turvattomuutta. Olen nähnyt, kun ihminen sairastuu alkoholismin seurauksena. Olen nähnyt kiusaamista ja niukkuutta. Mutta olen myös nähnyt, kun ihminen on päässyt eteenpäin haasteista ja saanut tukea. Olen nähnyt ihmisen, joka etenee uralla ja menestyy. Sairastamisen keskellä minä elin nuoruuttani ja sain apua. Sain apua ja tein töitä sen eteen, että voin itse auttaa muita. 18-vuotiaana tunsin, että olen parantunut syömishäiriöstä. Sain hyvinvointivaltiolta tukea, kun mieleni horjui ja turvaverkkoni oli pieni. Olen Marika Uusi-Illikainen, toiminnanjohtaja ja liikunta- ja yhteiskuntaaktiivi. Haluan olla esimerkki siitä, kuinka omalla aktiivisuudella ja hyvinvointivaltion tarjoamilla palveluilla elämästä voi selvitä ja tulla yhteiskunnalliseksi vaikuttajaksi. Olen aina halunnut auttaa muita ja olen aina ollut aktiivinen. Olen tehnyt töitä niiden puolesta, jotka siihen eivät itse pysty. Se on ollut minun tapani auttaa. Nyt minä haluan olla sinun tukenasi, sinun ehdokkaasi ja päättäjäsi. Politiikka on minulle tapa vaikuttaa ja väline muuttaa yhteiskuntaa, etsiä ratkaisuja ja tehdä päätöksiä. Minulla on unelma yhteiskunnasta, joka tukee kansalaisiaan ja jonka turvaverkon läpi ei putoa. Yhteiskunnan ja kuntien tärkeimpiä tehtäviä on huolehtia ihmisten hyvinvoinnista, riittävästä tuesta ja turvallisuudesta. Minulla on unelma Kangassalasta, joka on turvallinen, liikuntamyönteinen, lapsiystävällinen ja vetovoimainen. Kangassala, joka torjuu eriarvoisuutta, huolehtii riittävästi kouluista ja päiväkodeista sekä luo yhteisöllistä toimintaa. Kangassala, jossa arki on sujuvaa. Nyt minä tarvitsen sinun apuasi. Vaikuta siihen, mitä rakastat. Äänestä.